En mä oikeesti vittu tiiä. Kopissa. Savutti Aivi. En salaa läpi. Seinällä. Yksi sähkö. Sähköllä. Aivi syvällä Sähkö ei. Siis mitä vittua toi odottaa tota savupuskua? Perää vihu. Ai. Just toi Taro. Vanhalla vielä. Toi Taro on ihan hölmöläinen. Älä anna sille eissiä. Tapa itses mieluummin. Wow. In game. Ei. Ei. Vain yksi. Molemmat. Oikeesti, nyt mulla alkaa oikeesti vittumaan menee oikeesti. Ei tässä on niinku Ei jumala vitun lauta, mulla alkaa menee oikeesti. Ei vittu huhhuh. What? On kyllä testoja. Mitä helvettiä? Ei jumala vitun lauta oikeesti. Koitan edetä Aivis. Missä Aivi on? Aivis legattuna yksi. Aivis kai ehkä 2. Ovikka kun. Nice. Mun mielestä yksi legattuna. Ante. Oho, backside. Vaikka on. Mitä vittua mä luulen, että oli viimeinen. Joko 1450 tyyli. Ois ollut toinen molli. En varmaan Demmä legannutkaan. Sitä vaan se. Missä oli? B-talo. Ui. Normaali alipa. Tulee taloon, tulee sinne. Toi. Savuti alalipä. Tuli. Ei. Siis mä ajattelin, että niinku käy vähän haistamassa. Ja mä tajusin, että se on toi Taro. Niin mä olin, että no ei vittu halua olla tuolla, että mä haluan lähteä karkuun. Ja sit se olikin myöhäistä.